nice to see you once again. Today I'm filming, yes, and this is also gonna be just a vlog, but I thought I wanted to do something different, and so I think I'm gonna switch languages. So I'll probably speak in Finnish, but I think I'm going to switch the languages now. Okei, eli joo, tää on kyllä nyt tosi outoa. Mä en oo puhunut suomea varmaan ikinä näissä videoissa. Tää kuulostaa ihan sika oudolta. Ja siis mulla on tämmönen myös, että mä rupeen puhumaan. No, ei herra jumala. Siis oikeesti. Tää kuulostaa niin typerältä, mä en vaan kestä. Mut joo, siis mä oon Helsingistä ja mä puhun tälleen, kun mä oisin jostain landelta. Okei. Semmonen, joka asuis maalla, ei sanois lande. Joo, siis eli vlog, vitsi mun käsi väsyy, mä en jaksa. Mitäköhän mä mietin, että mä tekisin? Niin, no ainakin mä ajattelin, että voisin kertoa ihan kuulumisia. Eli mitäs tässä nyt peruskoulua? Ei peruskoulua. Mä oon peruskoulun käynyt ja siis mä oon lukiossa abi. Ja tää on kyllä tosi outoa. Mistä mä en näe itteni surkea digikamera, koska mä en jaksa käyttää mitään parempaa kameraa. Mä en näe itteeni yhtään. Niin mä en tiedä yhtään, mitä mä näytän, mutta just varmaan kauhean, että mä käyn tänään. Tai pesin just tänään. Okei, no mä voin jotain kuuleskella tää, koska eihän tässä muuta. Mä en tiedä yhtään rikkuuks tää valmis viimeksi. Mut joo. Hei, mä tiedän, mä voin. Miksi tää on tosi tällaista keltaista? Mut joo. Tämmösiä mä oon tehnyt joululahjaa. Täällä on itse asiassa mummukki tai semmonen. Okei, toivottavasti koko ajan katsotte täällä. Tai mä en kerrokin missä se on. Täällä on joululahjoja. Mun mielestä tää paketti. En varmaan tietää kuka hän saa. Koska musta tuntuu, tai no joo ihan se. Mut siis joka tapauksessa tää on mun mielestä tosi hyvä. Onnistuin siinä mielestä hyvin. Mä en tiedä muuten huomasitteko, että mulla on tämmönen hieno rusetti. Että vähän niinku erilaista. Tykkään. Oikeesti ei tämähän nyt niin en mä mitään. Mä menen kouluun, niin mulla on pinkit lökärit ja joku teepaita päälle eikä meikkiä eikä mitään. Sitten kun mä tuun himas, no niin nyt vois kuvata jotain videoa, niin sitten jää hirveä panostus. Okei. Onkohan mä oon sellainen tämmönen sit oikeesti. Vitsi, englanti tuntuu paljon luonnollisemmalta. Musta tuntuu, että mä oon paljon enemmän oma itseni. Nyt mä yritän jotenkin, mä en tiedä niinku. Tää vähän kuin puhuis jollekin tietysti puoltutulle jossain koulussa. Sillä että mä sitten frenkeistä puhuis jollekin. Se oikeesti, miksi mä puhun tämmöisellä tavalla? Mun pitäis puhua niinku normistiin silleen stadilaisutta. Okei, tää video tulee olla ihan sikahirveet niinku editoida. Tää on semmoista Mut joo, no hei! Aina mä voin näyttää koiran, mitäs Teuvolle kuuluu. Jaka! Hei, me voidaan mennä mun veljen huoneeseen soittaa. Se on kotona, mutta se on alakerrassa. Toivottavasti se ei kuule. Sitten tulee tänne. On kyntsytyy. Katsotaan. Mikäköhän tämä on avarasuuni? Ahaa, maitsaa. Mielenkiintoista kyllä sitten. Okei, vähän niinku vanha kirja. Kattokaa vähän niinku. Näyttää kyllä ihan supertyylisellä. Meillä on ihan samanlaisia joskus. Teukkaa, säkin tulit koosteen huoneeseen. Yes. Tää on mun veljen semmonen by far favorite peli. Kato nyt kun mä rupeen tunkettelemaan mitä englanninkielisiä tämmösiä sanoja juttuja. No, ei voi mitään Mä mietin itse asiassa pitkään, mulla on yksi kaveri, joka tekee niinku, tai jolla on niinku YouTube-videoita muutama, mut se on semmonen niinku jotain pelijuttuja, semmosia ihme. Mut mä oon miettinyt, että mä voisin sen kanssa tehdä ehkä jonkun semmosen collab-videon, jos se suostuu. Musta tulet siitä ainakin suomeksi, koska se on tosi huono enkussa.
Tosi kiva tälleen sanoa, mutta se on oikeesti tosi huono, ei se ymmärrä mitään. Tai ehkä se vielä ymmärtää jotain, mutta se ei osaa puhua mitään. Mä voin ylpeänä esittää, että mun enkun esseen, että niinku te hienon arvostelun sain viimeeksi. Siis katsokaa, tossa lukee, että sujuvaa. Vain pieniä virheitä hyvään suuntaan menossa aineiden kirjoittajana. Yhtä kuin monipuolinen sanasto kuulostaa luontevalta. Miettikää se, että mun kuulostaa luontevalta mun teksti. Yes. Joo. Et semmonen panostus. Mitäköhän täällä? Täällä on kans. Aine ja vanhempia. Joo, kattokas muuten miten kivan sanallista. Mä siis ylppäreitä tietenkin varten. Mut siis niinku, tässä on muutama sivu näitä sanoja. Mut on kyllä tosi helppoa täällä jotain get engaged, tai siis niinku, että oikeesti. Mut tää on tämmöstä perusta ja semmoista. No on täällä jotain ihmeellisempääkin. Esimerkiksi mitäköhän täällä nyt on? Kaikki siis oikeesti. Vitsi, tästä tulee varmaan joku tylsin video ikinä. Anni kertoo englannin opiskelustaan. Joo, kyllä hyvä video, joo, tosi. Vitsi, mulla on paljon tekemistä oikeesti noiden koulujuttuja. Mä vois oikeesti tehdä kokonaisen videon silleen, että mä valitan vaan, että kuinka paljon mulla on koulujuttuja. Tai kun tää tuntuu niin epäluontevalta. Kyllä huomaa, että mä en oo kuvannut paljon. Oikeesti mun pitäis kuvitella jotenkin joku kaverin naama tähän kameraksi. Mutta en mä tiedä, joskus se käy kovin hyvää. Ei saisi musta kovin hyvää kuvaa, jos tietäis enkälainen mun kavereitten kanssa varmaan. Varsinkin alkoholi. Okei, mä en puhu alkoholista mitään, koska ei se ole hyvä. Joo. Hei, mä oon saanut Facebook Messenger-viestin. Ja Snapchatin. Mä pitäis katsoa se Snapchat, koska Snapchat, miettikää, että joku on laittanut mun Snapchatin, mun elämän huippuhetki, mä saan Snapchatin. Yes. Okei. Se Snapchatti oli kuva yhden tyypin jalasta ja sit siinä oli jotain hollannissa jotain tekstejä. Mun hollannin opinnot ei kyllä oo kovin pitkällä. Mitäköhän mä osaisin? Osaisinkohan mä sanoa jotain hollanniksi? Siis mä en tiedä lausumisesta yhtään, koska mä tiedän vaan miten ne kirjoitetaan, mut se oota. Min namn is Anni. Mitäköhän mulle? Mitäköhän mulle se sanoo? En mä kyllä muista mitään. Oh my god, oikeesti. Mä oon joskus sanonut niinku jotain sanonut. Joo, mutta hei, jos puhutaan vielä näistä kielistä ja tämmöistä hyvästä koulupanostuksesta, niin mä oon just sain niinku ruotsin säniksi ja takaisin, niin tuli kuule 10 miinus ja 10. Ruotsista, että oi. Yes. Oikeesti mua ärsyttää, miten jotkut osaa olla niin sellaisia luonnollisia ja sellaisia hauskoja videoja ja sitten mä oon näin. Oikeesti mä puhun kohta Oikeesti mä voin niin arvata, että kun mä muokkaan tämän videon, mä silleen vähän kuvasin vaikka kuinka monta 10 minuuttia ja sit siellä silleen videosta tuli 3 minuutin pituinen, koska se oli ainut niin järkevä juttu, mitä mä sain aikaan. Varmaan käy silleen. Eikä mulla olisi oikeesti mitään sanottavaa. Ja mä mietin, että mä voin sanoa, että joo, mulla on ollut kiire koulun ja joulujuttujen kanssa. Ja mut siinä se on. Ei mulla oikeesti mitään sanottavaa. Sit kun alkaa joululoma, itse asiassa mulla on 2 päivää enää koulua jäljellä. Niin sit kun alkaa joululoma, tai varmaan sit kun tää video tulee, niin ehkä päivä tai ei yhtään, en tiedä. Mut perjantai joka tapauksessa alkaa joululoma. Ja
Mut sit kun alkaa loma, niin mä oon nyt 10 miljoonan kerran sanon tätä, niin sit vois ehkä yrittää olla vähän ahkerampi näiden videoiden kikkaa. Toisaalta mulla on ne ylppärit keväällä ja kaikkea muut mukavaa, että kyllähän tässä nyt on tätä tekemistä. Että mulla on kyllä paljon on tehtävää ja paljon on tekosyitä, että miksi en oo laittanut videoita tai mitään. Ei se mitään. Mut siis joo, mä oikeesti haluaisin tehdä joku semmosen hyvän, hienon, kunnollisen suomenkielisen videon. Ei mitään tämmöstä ihmesäätöä. Se oikeesti, jos mä luulin, että viime video, mun nää videot tää laatutaso oikeesti vaan laskee koko ajan. No, mut ei se mitään. Mä luulen, että mä en edes enää yritä keksiä mitään muuta tähän, koska ei mulla oikeesti oo mitään järkevää sanottavaa. Joten nähdään ensi kerralla toivottavasti vähän järkevimmissä merkeissä. Tykätkää vaan sen takia, että se voi lievittää mun häpeän tunnetta tätä videota kohtaan. Ja hyvää joulua kaikille, koska tää saattaa olla mun tää varmaan onkin itse asiassa ehkä mun vikavideo ennen joulua. Ja ei mulla sitten muuta. Muistakaa tilata kanava. Ja yes, okei. Moikka!